sitten lähtee ulkopuolelta yrittämään ja aika tiukoille menee. Button niin kuin näkyy edelleen siinä sisäpuolella. Vettel menee neljäksi, mutta pystyy pitämään. Paikan nousee kakkoseksi. Alonso Vettel Button kärki kolmikko tällä hetkellä. Vettel sakotti ylös ja tuollaiset kohtelijat taporit. Sitten on Button heti yrittämässä uudestaan. Tässä on kuitenkin vielä pari kierrosta matkaa maaliin. Alonso menee tämän taistelun seurauksena aivan menojaan. Ero on jo yli 3 sekuntia, eikä tässä isoja muutoksia ole muutenkaan luvassa. Tässä tulee lintuperspektiivistä sama, eli Vettel tulee tuonne ulkopuolelle. Ja pienellä tuollaisella leveäksi ajalla sitten pystyy tuo paikkansa pitämään.